että Venäjähän on esimerkiksi vahvistanut sotilastukikohtia merkittävästi arktisella alueella ja sitten sitä toimintaa, että mitä siellä tapahtuu. Jäämurtajat tietenkin on niin kuin yksi elementti siinä pelissä. Sulle, Reko, meri on tärkeää ja ilmeisesti erityisesti meri talviaikaan. Sä työskentelet jään parissa ja sitten myös vapaa-ajalla vietät aikaa jäällä. Niin kerro vähän sun vapaa-ajan harrastuksesta. Joo, meri on aina ollut sellainen tärkeä elementti mun elämässä ja sitä kautta on tapahtunut ehkä niin kuin ammatinvalintakin, mutta sitten mulla on tähän niin kuin jäämurteen liittyvä vähän sellainen erikoinen harrastus, että kun mä harrastan purjehdusta, niin purjetaan myös talviaikana. Siihen käytetään tämmöisiä erityisiä jääpursia. Ja sellainen harrastus on, missä pitää löytää turvalliset jäät ja nimenomaan olla rikkomatta niitä ja pysyä sillä jääpurrella sitten jään päällä. Eli työsi puolesta mietit sitä jään murtamista, mutta sitten vapaa-ajalla toivot, että jää pysyy kasassa. Aivan, juuri näin. Tämä on Sykli ja suunta podcast. Toisella tuotantokaudella me on puhuttu ennen kaikkea kilpailukyvystä ja tulevaisuuden kasvun eväistä. Tänään meillä on todella ajankohtainen teema. Puhutaan Suomen jäänmurtajayhteistyöstä Yhdysvaltojen ja Kanadan kanssa. Ja vieraana mulla on täällä tänään Reko Suojanen Teollisuusneuvos työ- ja elinkeinoministeriöstä. Tervetuloa, Reko. Kiitos. Kerrotaan vähän perusasioita kuitenkin alkuun. Eli mitä tarkoittaa se, että Suomi on arktinen valtio? Hyvä kysymys. Monille tulee varmaan mieleen, että täällä on kylmä, että se tulisi siitä, mutta kyllä se oikeasti tulee siitä, että puhutaan tästä arktisesta alueesta ja sen määrittely on ehkä vähän lavea, mutta onko se sitten napapiirin pohjoispuolen alue tai sitten ilmastollisesti tietty alue. Mutta ne on arktisia valtioita, joilla on maa-alueita tällä niin kuin arktisella alueella. Ja näitä on 8, josta nyt ehkä sitten luonnollisten muiden lisäksi sanotaan sitten Tanska, joka Grönlannin kautta on arktinen valtio, ja Yhdysvallat sitten Alaskan kautta. Ja loppuosahan sitten arktisesta alueesta on merta, ja mikä ei ole kenenkään maan hallinnassa, vaan sitä sitten sopii Yhdistyneen kansakuntien kansainvälinen merioikeussopimus UNCLOS, joka määrittää sitten tietyt periaatteet sitten näiden merialueiden hyödyntämiseen. Ja nämä 8 maata on sitten myös muodostanut tämän arktisen neuvoston, ja siellä sitten sovitaan erilaisista asioista ja yhteistyöstä sitten arktisella alueella. Ja yksi tärkeä periaate käsittääkseni on, että näillä kansainvälisillä merialueilla saa navigoida vapaasti, eikö vain? Joo, kyllä. Lähdetään ensin vähän tästä isosta kuvasta. Suomi on osa arktista aluetta, ja arktinen aluehan on monessa mielessä näiden geopoliittisten jännitteiden aivan keskiössä. Ja sitten monella tapaa voi myös ajatella, että tämä tilanne arktisella alueella on viime vuosina muuttunut aika paljon. Osatekijänsä on tietysti myös siinä, että ilmastonmuutos etenee ja jäät sulaa. Niin miten sä nyt arvioisit, että miten asiat on muuttunut viimeisen 10 tai 5 vuoden aikana nimenomaan arktisella alueella? Joo, jos me katsotaan asioissa tai ajassa vähän taaksepäin, niin arktinen aluehan oli semmoinen, voisi sanoa niin kuin rauhan tyyssiä, eli siellä ei paljon tapahtunut mitään, mikä johtui luonnollisesti niistä äärimmäisen kylmistä olosuhteista, ja sitten varmaan niin kuin kylmän sodan aika myös tietyllä tavalla jäädytti sitten tällaisen tilanteen, jolloin silloinkin tietenkin geopolitiikka oli tärkeää. Sitten 90-luvun alussa, kun asiat alkoi vapautua Neuvostoliiton tai niin kuin hajottua ja Venäjän kanssa, niin sitä arktista aluetta alettiin miettiä selkeämmin ja erityisesti lähtökohta oli nämä ympäristöasiat ja sitä kautta sitten tietyn prosessin seurauksena syntyikin sitten arktinen neuvosto, mikä perustussopimus tehtiin vuonna 1996. Sen turvin sitten on yhteistyössä näiden maiden kanssa alettu luomaan niin kuin tiettyjä pelisääntöjä sinne arktisilla alueelle ja näin päin pois, mikä alkuun kehittyikin ihan suotuisasti ja erityisesti Venäjä satsasi sinne paljon. Sinne tehtiin tuotantolaitoksia, harrastettiin öljynporausta, kaasunporausta, mutta myös sama harrastettiin sitten Yhdysvaltain puolella, esimerkiksi Alaskassa. Se oli tietyllä rauhanomaista aikaa, mutta asiat alkoi sitten muuttua hissun kissun ja erityisesti sitten 2014 tämän Krimin valtauksen jälkeen niin tuli ensimmäiset
pakotteet, jotka koski nimenomaan sitten arktista aluetta. Oli siellä muitakin pakotteita, mutta oli tiettyjä, mitkä koskevat arktista aluetta, erityisesti sitä öljyntuotantoa siellä, ja se johti sitten jo toimiin, jossa länsimaiset yhtiöt esimerkiksi joutuivat vetäytymään sitten niiltä markkinoilta pois. Toisaalta siihen asti vielä asiat meni hyvässä yhteisymmärryksessä länsimaiden ja Venäjänkin välillä, ja nähtiin myös samaan aikaan sitten niin kuin jo silloin Kiinan aktivoituminen tähän arktisen alueen toimintaan ja näiden merireittien sanotaan niin kuin tutkimukseen ja tämän tyyppisiin asioihin. Mutta sitten nyt viimeiset vuodet luonnollisesti tämän Venäjän hyökkäyksen jälkeen Ukrainaan, niin tilanne on sitten mennyt suorastaan jäätäväksi. Eli suhteet on poikki ja Arktinen neuvostokaan ei kokoontuu ilman Venäjää ja näin poispäin, että siellä nyt asiat on sitten vähän eri tavalla, ja tänä päivänä tietenkin tämä geopoliittinen jännite on korkea, ja siihen nyt osaltaan liittyy sitten nämä jäänmurtajayhteistyökin sitten, mitä Suomi sitten tekee sitten Yhdysvaltain kanssa. Mainitsit, että itse asiassa pitkään tämä arktinen alue oli nimenomaan vähän tällainen ehkä jopa tylsä. Niin ilmastonmuutoshan on se ehkä iso muutos, mikä on tapahtunut. Eli nämä arktisen alueen vedet on sulia nyt yhä pidempään, ja siellä pystytään muun muassa, laivat pystyy navigoimaan reiteillä, jotka aiemmin ei ollut mahdollisia, ja se kausi, että siellä pystytään kulkemaan, niin on pidempi. Ja mainitsit Venäjän ja Kiinan. Kiinahan on mielenkiintoinen, koska Kiina ei ole varsinaisesti arktinen alue, mutta kovasti hamuaa silti sinne arktisille vesille ja on tiivistänyt yhteistyötä muun muassa Venäjän kanssa. Niin nyt kun me tiedetään nämä lähtökohdat, että Venäjä ennen kaikkea on aina satsannut paljon tähän arktiseen alueeseen, Venäjällä on iso jäänmurtajalaivasto, muistaakseni noin 40 alusta, ja tekee tiivistä yhteistyötä Kiinan kanssa. Yhdysvallat tiedetään, että on esimerkiksi tämän kaluston osalta niin aika paljon takamatkalla, niin miten sä niin kuin näet, onko Venäjä ja Kiina selkeästi tässä jotenkin etumatkalla, mitä tulee vaikka muihin sitten länsimaihin nähden, ja miten se etumatka sitten kurotaan kiinni? No kyllä Venäjä luonnollisesti on etumatkalla, ja siihen on ehkä jopa ihan luonnollisiakin syitä, että Venäjähän on niin kuin iso maa, ja sitten siellä on paljon maa-alueita ja toimintaa siellä arktisella alueella, että tietyllä tavalla se on niin kuin luonnostaan siellä. Ja sitten nämä suuret luonnonvarat, mitä arktisella alueella on, niin niiden hyödyntämistä on siis jo tehty niin kuin kauan aikaa sitten jo Neuvostoliiton aikana, ja nyt se on sitten kasvanut. Mutta toisaalta mun mielestä sitä niin kuin arktisen alueen geopoliittista niin kuin voimaa nyt ei pelkästään voi mitata niin kuin jäänmurtajien lukumäärällä, että se ei ole minusta se oikea indikaattori. Millä sä mittaisit sitä? No siellähän on paljon muita asioita, että Venäjähän on esimerkiksi vahvistanut sotilastukikohtia merkittävästi arktisella alueella, ja sitten sitä toimintaa, että mitä siellä tapahtuu. Jäänmurtajat tietenkin on niin kuin yksi elementti siinä pelissä, mutta Venäjällä kun tapahtuu niitä merikuljetuksia, niin vähän niin kuin meillä täällä Suomessakin, meillä jäänmurtajat on sitä varten, että me saadaan niin kuin kauppamerenkulku toimimaan. Ja suuri osa siitä Venäjänkin tarpeesta liittyy siihen, eli ne jäänmurtajat on tällaisia avustusjäänmurtajia, jotka auttaa kauppalaivoja tai sitten auttaa jollain muulla tavalla sitä merellistä tuotantoa esimerkiksi siellä tai tällaista toimintaa. Jos siirrytään pikkuhiljaa tähän jäänmurtajayhteistyöhön nimenomaan, niin siihen vähän taustoja. Suomi tosiaan on arktinen valtio ja mukana tässä arktisessa neuvostossa, jonka työskentely totta kai on nyt muuttanut sitten luonnettaan tämän Venäjän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen, mutta minkälainen on Suomen rooli historiallisesti ollut sit ylipäätään jäänmurtajien suunnittelussa ja kehittämisessä? Joo, tämä on hyvä kysymys ja ehkä joskus hyvä niin kuin tietyllä tavalla miettiikin sitä, että millä tavalla tähän on tultu, koska tietenkin täällä olleena ja itse pitkään toimineena tällä jäänmurtajateollisuuden niin piirissä, se on tietyllä tavalla itsestäänselvyys ja ehkä monelle suomalaisillekin jäänmurtajat niin kuin näkyy ja kaikki tietää, että tällaisia aluksia on ja niitä näkyy kesäaikana tuossa Helsingissä paratipaikalla, mutta talvella kaikki tietää, että ne on tuolla merellä töissä ja auttamassa. Kuitenkin me ollaan pieni maa ja niin kuin mainitsit, niin Venäjällä on paljon jäänmurtajia, mutta meillä on tietty historia tietenkin Neuvostoliiton kanssa ja se, että Suomen laivanrakennus on sitten lähtenyt tämmöiseen niin kuin teolliseen
menestykseen käytännössä sotien jälkeen, niin on sitten edesauttanut siihen, että yhdessä tämän niin kuin Neuvostoliiton kaupan kanssa, että suomalaisista tuli sellaisia jäänmurtajien rakentajia ja toimittajia. Meillä tietenkin oli luonnostaan se oma tarve tehdä jäänmurtajia itsellemme. Ensimmäisiähän mekään ei tehty Suomessa, mitä oli vaan sitten kun tämä telakkateollisuus alkoi kehittyä, niin niitä pystyttiin rakentamaan. Mutta samaan aikaan sitten tämä Neuvostoliiton kauppa alkoi vetää, ja koska me pystyttiin tekemään näitä aluksia, ne oli itse asiassa hyvälaatuisia, tietyllä tavalla aina sitä viimeistä teknologiaa, niin ne oli hyvin arvostettuja sitten Neuvostoliitonkin puolella, ja se varmasti johti siihen niin kuin jatkuvaan kauppasuhteeseen, että päästiin tekemään sitten sinne, missä niitä paljon tarvittiin. Ja se johti sitten siihen, että Suomessa on tänä päivänä tehty selvästi eniten jäänmurtajia kuin missään maassa, vaikka me olemme pieni maa. Ja meidän omia jäänmurtajia on vaan tällä hetkellä 9 kappaletta. Niin. Eli ihan näin uteliaisuudesta, niin miten iso osa näistä Venäjän käytössä olevista jäänmurtajista on itse asiassa Suomessa valmistettuja? No näitähän tehtiin eniten silloin niin kuin 70- ja 80-luvulla. Ja sitten tuli tietynlainen tauko tuossa 90-luvulla sattuneesta syystä. Mutta muutenkin silloin ei paljon jäänmurtajia tehty niin kuin mihinkään. Suomeen toki tehtiin 3 kappaletta. Mutta sitten uudestaan sitten alkoi tuossa 2000-luvun jälkeen jonkun verran on tehty sitten Venäjälle jäänmurtajia myös Suomessa. Mutta niitä on tehty sitten myös muualla, ja Venäjällä on omia telakoita myös, jossa tehdään murtajia. Mutta se, että millä tavalla meistä tuli sitten tämmöinen niin jäänmurtajien johtava maa, niin kuningasmaa niissä, niin on itse asiassa isompi kuvio. Eli meillä on hyvin tiivis yhteistyö lähtee sieltä jäänmurtajien käyttäjistä. Eli meillä jo pitkän aikaa on tehty hyvin läheistä yhteistyötä sitten suunnittelijoiden, tutkijoiden, jäänmurtajien käyttäjien, ihan jäänmurtajakapteenien ja perämiesten ja operatiivisten ihmisten kanssa ja käyty sitä keskustelua ja dialogia, että miten sitä toimintaa niillä tehdään ja miten sitten voidaan parantaa asioita. Ja kun se yhteistyö on ollut hyvää, niin se on johtanut sitten myös tällaiseen niin kuin teknologiseen kehitykseen, mitä on tukenut sitten hyvinkin vahvasti myös sitten Suomen niin kuin muu meriteollisuus ja laivarakennusteollisuus, joka on mahdollistanut sen, että tämmöisiä aluksia tehdään myös kilpailukykyisesti. Tältä pohjalta, kun sua kuuntelee, niin on aika selvää, minkä takia esimerkiksi Yhdysvallat päätti kääntyä just Suomen puoleen ja haluaa tehdä tätä yhteistyötä. Et selkeästi Suomen osaamista arvostetaan paljon eikä suotta. No Yhdysvaltojen tilannehan on tosiaan sillä tavalla, että näiden jäänmurtajien osalta ollaan aika paljon takamatkalla. Yhdysvalloilla taitaa olla, onko niillä 2 jäänmurtajaa tällä hetkellä? 3, okei. No mutta kuitenkin, jos verrataan vaikka siihen Venäjän kapasiteettiin tai Suomenkin kalustoon, niin Yhdysvalloilla on hyvin vähän näitä jäänmurtajia. No missä, jos mietitään nyt sitten tätä nimenomaan Suomen kykyä valmistaa näitä jäänmurtajia, niin miten Yhdysvaltojen omat resurssit poikkeaa Suomen siitä osaamisesta, eli siitä kautta, niin mikä on juuri se syy, että Yhdysvallat kääntyy tässä nyt Suomen puolelle? Mitä Yhdysvallat Suomesta nimenomaan tässä haluaa? Joo, tämä tilanne lähtee siitä, että jäänmurtajat on tällainen niin kuin erikoislaivatyyppi, ja jäänmurtajia ylipäätään saa maailmassa hyvin vähän, jos verrataan niin kuin muihin alustyyppeihin tai tällaisiin aluksiin. Ja sitten ne on teknisesti myös hyvin poikkeavia monista muista aluksista, eli niihin tarvitaan tiettyjä komponentteja. Ja esimerkiksi niin laivan runko ei ole komponentti, mutta se on hyvin poikkeava muista aluksista, koska sen pitää olla niin vahva, eli kestää ne jäät, ja sitten se on muodoltaan vähän erikoinen, jotta se murtaa jäätä. Normaalistihan alus suunnitellaan siihen, että se kulkee vedessä, jäänmurtaja joudutaan suunnittelemaan siihen, että se kulkee vedessä toki myös, mutta siinä on tätä kovaa kiinteintä ainetta, mikä pystyy murtamaan. Ja sitten siellä on moottorit ja potkurijärjestelmät ja tämän tyyppiset asiat, mitkä on erilaisia kuin tavallisissa aluksissa. Eli se vaatii sitten erikoistuneita toimijoita, jotka osaa valmistaa tällaisia tuotteita ja kehittää niitä. Ja se rajaa sitten sitä markkinamahdollisuuksia globaalisti. Kovin monelle toimijalle ei riitä markkinaa. Ja se on niin kuin vahvistanut sitten pidemmän ajan kuluessa sitä
suomalaisten yritysten kyvykkyyttä ja ainutlaatuisuutta. Eli meillä on monia yrityksiä, joilla on spesialisoituja tuotteita jäänmurtajiin, ja joita sitten myydään, niihin tehtiin ne sitten Suomessa tai jossain muualla, niin siellä on, voisi sanoa, niin kuin aina hyvinkin merkittävä suomalaiskomponenttien toimitus. Ja sitten jos katsotaan Yhdysvalloissa, kun se frekvenssi, millä jäänmurtajia ostetaan, koska jäänmurtajat on myös kalliita aluksia ja tyypillisesti valtioiden omistamia, niitä käytetään hyvin pitkän aikaa, tyypillisesti puhutaan 50 vuoden käyttöiästä. Eli se tahti, millä näitä uusitaan, niin on kovin harva, jolloin näitä uusia tilauksia ei tule kauhean usein. Paitsi jos halutaan kasvattaa merkittävästi sitä. Niin, no silleen hetkittäin voi sitten tulla tämmöinen niin sanotusti niin kuin boosti siihen tilaamiseen. Mutta isossa kuvassa, niin kuin sanoin, että näitä aluksia ei tehdä kovin paljon, jolloin ei sinne Yhdysvaltoihin eikä monen muuhunkaan maahan ole päässyt syntymään tällaista teollisuutta, joka kykenisi näitä tekemään tai osaisi näitä tehdä. No jos nyt palataan sitten tähän ihan tuoreeseen yhteistyöhön, jota Suomi siis tekee Kanadan ja Yhdysvaltojen kanssa, niin ensinnäkin se, että tietysti monia kuulijoita nimenomaan kiinnostaa se, että Suomi tekee nyt juurikin Donald Trumpin Yhdysvaltojen kanssa yhteistyötä, niin mikä oli se asia, joka sai Yhdysvallat kääntymään Suomen puoleen, ja onko nyt jo jotain konkreettisia esimerkkejä tämmöisistä yhteisistä hankkeista? Niin, mainitsitkin jo, että Yhdysvalloilla on vain se 3 jäänmurtajaa, eli se tarve siellä saada sitten uusia jäänmurtajia on selvä. Ja heillähän on ollut hankkeita siellä, jossa pyritään niitä tekemään paikallisesti. Sehän on se organisaatio, joka omistaa ja operoi ja hankkii jäänmurtajia, on Yhdysvaltain rannikkovartiolaivasto. Rannikkovartiolaivastoa taas sitten koskee lait, kun he hankkii tällaisia aluksia, on ne jäänmurtajia tai ihan mitä tahansa aluksia, laivoja, niin ne on pakko rakentaa Yhdysvalloissa. Ja tämä on ollut se pitkä tie sitten, mitä on aina tietyllä tavalla ihmetellyt, että miksi Suomesta ei voitaisiin sitten rakentaa jäänmurtajia Yhdysvaltoihin. Ja se on se iso tausta. Ja nyt sitten, kun voisin sanoa, että niin kuin tarve on hyvinkin voimakas, niin on sitten siellä päässä alettu myös miettimään, että voitaisiinko nyt tehdä poikkeus ja hankita joitain laivoja täältä, jotta ne saadaan kohtuullisen nopeasti ja kohtuullisella kustannuksella. Jos vähän avaa tätä yhteistyötä nimenomaan tarkemmalla tasolla, niin onko tässä nyt kyse sitten ennen kaikkea tällaisista yhteisistä vaikkapa tutkimuskehitysprojekteista vai teknologian siirrosta vai ihan sitten selkeästi tällaisista kalustohankinnoista? No, meillä tässä yhteistyössä on monta aspektia näitä just, joita mainitsit, mutta tämä yksi asia tietenkin on ehkä kaikkein mielenkiintoisin Suomen kannalta ja tietyllä tavalla merkityksellinen. Niin kuin mainitsin aikaisemmin jo tuossa, että jos halutaan kehittää hyviä laivoja, niin se vaatii tiivistä yhteistyötä sitten myös laivan käyttäjien ja operoijien ja monien toimijoiden kanssa. Eli siinä mielessä tämä yhteistyön laajentaminen yhdysvaltalaisten ja myös sitten kanalaistenkin kanssa niin on mielekästä Suomen kannalta. Eli tehdään sitten tutkimusta tai tuotekehitystä tai tiedeyhteistyötä, niin tämän tyyppiset asiat on tämän jäänmurtajan rakentamisen niin kuin ympärillä. Mutta me pyritään nyt ensisijaisesti tässä tapauksessa sitten myös neuvottelemaan Yhdysvaltain kanssa siitä, että saataisiin tällaiset poikkeusjärjestelyt aikaiseksi ja meidän yritykset pääsevät tekemään kauppaa yhdysvaltalaisten kanssa. No mainitsit sitten tosiaan nyt tässä suomalaiset yritykset, niin miten sä tässä kohtaa näet, että millainen rooli suomalaisilla yrityksillä, esimerkiksi telakoilla tai muilla meriteollisuuden yhtiöillä tulee olemaan tässä yhteistyössä? Joo, no telakkahan on se yritys, joka sen laivan viime kädessä rakentaa ja tekee kauppasopimukset ja näin. Yksikään telakka Suomessa eikä käytännössä missään muuallakaan, niin kuitenkaan yksin rakenna laivaa. Eli erityisesti Suomessa tämä laivanrakennus perustuu tämmöiseen hyvin verkottuneeseen sanoin, niin systeemiin. Eli meillä on paljon meriteollisen yrityksiä, jotka sitten toimittaa erilaisia palveluja näille telakoille. Siellä on laitetoimituksia, siellä on suunnittelutoimintaa, siellä on erilaisia KT-toimittajia, jotka tekee sitten laivasta osan. Eli se telakan oma henkilökunta tyypillisesti ei riitä sen laivan tekemiseen, eikä telakalla ole sitten näitä komponentteja ja muita. Eli se tällainen kokonaisuus on se, mistä se laiva sitten muodostuu.
Ja onko just näin, että nämä meriteollisuuden arvoketjut, että meillä on nimenomaan siinä koko arvoketjussa niin Suomessa ihan merkittävää osaamista, että se ei ole pelkästään se, jos mietitään kansantaloudellista hyötyä, niin se ei tule pelkästään siitä, että telakka rakentaa laivan, vaan todellakin siitä, että se laajempi arvoketjukin niin on sit suomalaisia yhtiöitä, löytyy myös sieltä. Juuri näin, ja just tämä jäämurtajasegmentti on siinä mielessä erikoinen, että meillä on paljon näitä muita yrityksiä, jotka tekevät sitten näitä erikoiskomponentteja. Eli käytännössä, jos jäämurtaja rakennetaan Suomessa, niin sen kotimaisuusaste on hyvin korkea. Tämähän kuulostaa siis ihan hunajalta korville oikeastaan tällaisessa tilanteessa, kun Suomessa talouskasvu on ollut hyvin heikkoa pitkään ja me kovasti mietitään, että mistä saataisiin niitä tulevia kasvun eväitä. Niin miten sä näet, että miten tämä yhteistyö hyödyttää Suomea? Voisi ajatella, että tämä hyödyttää tietysti strategisesti se, että me tehdään Yhdysvaltojen kanssa tiivistä yhteistyötä, mutta sitten myös taloudellisesti. Uskotko sä, että tämä voi ihan tukea Suomen talouden elpymistä nyt lyhyellä aikavälillä? No omalta osaltaan tietenkin kaikki niin kuin talouden positiiviset uutiset tarvitaan. En mä usko, että muutaman laivakauppa niin kuin Suomen taloutta niin sanotusti pelastaa, mutta me tarvitaan niin kuin monelta segmenteiltä positiivisia asioita. Ja Suomen meriteollisuus on pitkään ollut hyvin vahva teollisuuden ala, se on vientiala. Eli sieltä tulee paljon vientiteollisuuden työpaikkoja. Ja sitten tämän tyyppisessä teollisuudessa tiedetään, että yksi työpaikka siellä niin poikii yli yksi epäsuorasti sitten niin vähintään vähän toisen ja vähän enemmänkin työpaikkaa sitten seurannaisvaikutuksineen. Eli kyllä tämmöisten laivatilausten merkittävyys ihan mun mielestä alkaa näkymään sitten niin Suomen taloudessa ja työllisyydessä. Mutta niin kuin sanoin, kyllä tässä tarvitaan paljon muutakin. Tärkeää tietysti muistaa, että tämä ei todella ole pelkästään Suomen ja Yhdysvaltojen välistä yhteistyötä, vaan Kanada on tässä myös mukana. Ja mun mielestä se on kiinnostavaa myös sen takia, että tietysti me tiedetään ja ollaan mediasta seurattu, että Yhdysvaltojen ja Kanadan välit ei ole nyt Trumpin toisella kaudella ainakaan entisestään parantuneet, vaan on ollut aika paljon kaikkea keskinäistä kahnausta. Niin on kiinnostavaa, että nämä kaksi maata kuitenkin tekee jäänmurtajien osalta edelleen yhteistyötä. Ja miten sä laajemmin sanoisit, että miten nämä tällaiset suurvaltapolitiikan jännitteet ylipäätään näkyy tässä jäänmurtajayhteistyössä, vai näkyykö ne? Ei mun mielestä näy tässä meidän välisessä yhteistyössä, siis meidän Yhdysvallat ja Kanada, vaan tämä kolmikantainen yhteistyö jatkuu positiivisesti. Kaikki maat on ilmaissut vahvan halukkuutensa jatkaa tätä. Ja niin kuin toit esille, niin Kanada on tässä aktiivisesti mukana. Kanadalla on itse asiassa erittäin suuri ohjelma rakentaa valtionlaivoja ja jäämurtajia, itse asiassa suurempi kuin Yhdysvalloissa. Ja sitä yhteistyötä on käytännössä tehty jo pidemmän aikaa, eli suomalaiset yritykset on aika vahvasti mukana Kanadan laivanrakennushankkeessa, ja sitten tämä kanalainen Davy-yhtiöhän on ostanut tämän Helsingin telakan, eli se luonnollisesti tämän yrityksen kanssa tulee yhteistyötä. Mutta tässä kokonaiskuviossaan tämä geopolitiikka tietenkin vaikuttaa, kun katsotaan erityisesti näitä Yhdysvaltain laivoja, mitkä tarvitaan sinne arktisille alueelle. Lisää läsnäoloa ja kyvykkyyttä sitten ajaa siellä omia intressejä, mitkä on tietenkin länsimaalla myös yhteisiä. Suomi on tietysti aika hiljattain liittynyt myös NATOon, ja ylipäätään Suomi on viime vuosina tiivistänyt myös puolustusyhteistyötä Yhdysvaltojen kanssa, niin miten sä ajattelet tämän jäänmurtajayhteistyön näkökulmasta? Onko tämä nyt ensisijaisesti kaupallista yhteistyötä vai onko tämä tällaista turvallisuuspoliittista yhteistyötä? Missä menee näiden raja? Tarviiko sellaista rajaa edes määritellä vai kulkeeko tässä niin kuin sulavasti rintarinnan kaupallinen ja turvallisuuspoliittinen yhteistyö? Kyllä tämä on molempia. Suomenkin kannalta ja me tietenkin nähdään tässä isot kaupalliset mahdollisuudet ja erityisesti niin kuin meidän Suomessa olevien yritysten kyvykkyyttä tehdä tämän tyyppisiä asioita, niin sitten meidän liittolaismaat pystyy hyödyntämään niitä. Ja arktisen alueen turvallisuus on kyllä Suomellekin erittäin tärkeä turvallisuuspoliittinen näkökanta ja jos on NATO ja länsimaat sitä toteuttamassa, niin se on meillekin tervetullut asia. Mä ajattelisin, että ne mahdollisuudet, mitä tähän liittyy, niitä on nyt käyty tässä paljon läpi ja ne on jotenkin aika helppo ymmärtää, että näitä kaupallisia mahdollisuuksia tähän yhteistyöhön liittyy. Näetkö jotain mahdollisia riskejä, mitä liittyy tähän
tiivistyvään yhteistyöhön Yhdysvaltojen kanssa just tällä saralla. Esimerkiksi siihen itselle tulee mieleen, että vaikkapa tämä teknologian siirto, onko sitten riskinä, että Yhdysvallat itse asiassa oppiikin itse tekemään jäänmurtajia ja valtaa markkinan suomalaisyhtiöltä. No, tämä on paljon puhuttu asia ihan julkisuudessakin ja sitä on tuotu esille ja totta kai asiakin on huolellisesti harkittu. Ei pelkästään meillä ministeriössä, vaan myös keskusteluissa yritysten kanssa. Iso asia tässä on huomata se, että tämä laivan rakentaminen ei ole niin kuin yhden yrityksen asia, eikä se osaaminen tietyllä tavalla siirry helposti, vaan osaaminenhan täytyy niin kuin oppia. Ja tämä verkottunut toiminta tekee toiminnan siirtämisen kohtuullisen vaikeaksi. Mutta on selvää, että sekä Kanadalla että Yhdysvalloilla on myös kuitenkin omat tavoitteensa parantaa sitä omaa laivanrakennusteollisuuttaan. Yhdysvalloilla on iso ohjelma sitten, ei koske mitenkään pelkästään jäänmurtajia, vaan koko sitä laivanrakennusteollisuutta ja merenkulkua niin kuin palauttaa sitä teollisuutta sinne maahan. Ja se on tietenkin Yhdysvallojen politiikassa tällä hetkellä korkealla prioriteetilla ja siinä varmasti pitää olla sitten vähän tarkkana, että miten tätä yhteistyötä tehdään, että se on sopivassa vähintäänkin tasapainossa. No vähän tähän liittyen, koska selkeästi nyt Yhdysvalloilla on niin kunnianhimon taso on noussut siinä, miten arktiseen alueeseen suhtaudutaan ja kuten totesit, niin Kanada on myös hyvin aktiivinen tässä. Niin miten sä ajattelet, miltä näyttää ylipäätään jäänmurtajien ja tämän arktisen logistiikan kehitys nyt sitten tulevina vuosikymmeninä? Jatkuuko tämä sama momentum, mitä nyt nähdään? Uskon, että jatkuu erityisesti tämän geopoliittisen tilanteen takia. Tämä tilanne tuskin tulee tässä kovin nopeasti muuttumaan. Ja paljon puhutaan Koillisväylästä ja siitä on Suomessa tietenkin hyvin läheisiä kokemuksia historiasta, kun Nordenskiöld sen ensimmäisenä purjehti läpi. Niin paljon puhutaan tästä kauppakulkuliikenteestä, mutta ehkä mä toisin nyt sen asian kuitenkin esille, että se liikenne, mitä siellä tänä päivänä tehdään, on käytännössä tällaista destination shippingia, eli siellä kuljetetaan Venäjän satamista tavaraa pois, lähinnä öljyä ja kaasua ja maamineraaleja, ja se liikenne lähes yksinomaan tänä päivänä on sitä liikennettä. Ja se suuntautuu Kiinaan. Se suuntautuu Aasiaan pääasiassa, mutta myös Eurooppaan. Joo. Läpikulkuliikenne sitten, mikä korvaisi tämän Suezin kanavan reitin, niin siitähän paljon puhutaan, mutta uskon, että siihen menee vielä kyllä jonkun aikaa ennen kuin siitä tulee merkittävä asia. Vuosittainhan sieltä 1 tai 2 laivaa sitten tuo jotain lastia, mutta on enemmän tämmöisiä koeluontoisia. No mutta kun Koillisväylä on tässä mainittu ja mahdolliset vaihtoehtoiset reitit jopa Suezin kanavan reitin korvaamiseksi, niin ilmastonmuutos kuitenkin etenee ja kuten todettu, niin arktinen aluekin on tulevina vuosina ilmaston lämmetessä yhä pidempiä ajanjaksoja aina sitten jäätön, eli se sulakausi pitenee, niin miten ilmastonmuutos vaikuttaa sitten tähän logistiikkaan arktisella alueella? No mä sanoisin, että siellä on 2 isoa tekijää, mitkä edesauttaa sitä, että siellä voidaan harrastaa niin kuin kaupallista merikuljetustoimintaa, ja yksi on se ilmastonmuutoksen aiheuttama jääpeitteen oheneminen ja pieneneminen ja sitten tämän sulan kesäkauden sesongin pidentyminen. Ja toinen on sitten teknologinen kehitys, mitä on tapahtunut paljon viimeisen 20 vuoden aikana. Eli laivoista on pystytty tekemään sellaisia, että ne pystyy purjehtimaan myös sitten jäiden läpi, pääsääntöisesti myös ilman jäänmurtajia, jolloin se kustannustehokkuus siinä merikuljetuksessa paranee. Eli nämä 2 isoa tekijää edesauttaa sitä, että tämä kaupallinen merenkulku tulisi mahdolliseksi. Ylipäätään on aika selvää, että Suomi on jo nyt kokoaan suurempi toimija arktisella alueella ja jäänmurtajien valmistuksessa. Näetkö sä, että Suomen rooli tällaisenaan voi edelleen kehittyä, että Suomen painoarvo voi entisestään kasvaa, mitä tulee ylipäätään arktisen alueen päätöksentekoon ja yhteistyöhön ja jäänmurtajien valmistukseen? Kyllä se voi ja erityisesti mun mielestä kuitenkin sitten tämmöisen niin kuin teollisuuden kautta se, että me voidaan olla sitten tällaisten tuotteiden, kuten jäänmurtajien tai muiden vastaavien satelliittijärjestelmien ja muiden tekijä ja toimittaja sitten, jota tullaan tarvitsemaan arktisella alueella.
No palataan tässä lopussa vielä vähän samaan keskusteluun, jota jo alussa käytiin. Eli tietysti on selvää, että Suomelle tässä yhteistyössä on nimenomaan kaupallisia hyötyjä, mutta onhan tämä myös strategisesti todella tärkeää, että Suomi tekee nyt Yhdysvaltojen kanssa näin tiivistä yhteistyötä tällaisella tärkeällä osa-alueella. Niin miten sä itse näet, kumpi tässä nyt on se merkittävämpi asia? Onko se nimenomaan nämä ehkä lyhyen aikavälin kaupalliset hyödyt vai tämä strateginen puoli? No, mä haluaisin oikeastaan ottaa kantaa, kumpi on merkityksekkäämpi, vaan kyllä ne on molemmat tärkeitä, ehdottoman tärkeitä, ne on erityyppisiä asioita. Ja se, että me voimme edesauttaa meidän tärkeiden liittolaisten tärkeitä kyvykkyyksiä niin tarjoamalla sitten meidän teollisuuden apua sinne, niin on niin hieno kombinaatio tästä, että mehän saadaan niin molemmat asiat toteutumaan samalla kertaa. No, tämä on ollut todella antoisa keskustelu, Reko. Ainakin mä olen oppinut paljon uutta jäänmurtajista ja erityisen kiinnostavaa on mun mielestä ollut kuulla se, että Suomella on niin laajaa osaamista. Paljon puhutaan näistä telakoista, mutta se, että Suomi todella hallitsee hyvin pitkälti näitä arvoketjuja, niin on mun mielestä ollut tärkeä oppi tästä keskustelusta. Kiitos paljon, Reko, että tulit meidän vieraksi. Kiitos. Tänään on tosiaan keskusteltu jäänmurtajista ja aikaisemmissa jaksoissa käyty muita Suomen tulevaisuuden kasvun eväitä läpi. Muista kuunnella meidän podia jatkossakin Spotifysta ja YouTubesta, niin pysyt ehkä pikkasen optimistisempana sen suhteen, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Tämä oli Sykli ja Suunta podcast. Mä oon Minna Kuusisto. Kiva, että kuuntelit.